Eikö se yksi elämä vielä? Mä en tiedä yhtä. Mä luulen, yksi tai kaksi? Mä oletin, että sä lasket niitä. Yksi tai kaksi? Ei se ole niin tarkka. Oikein paljon tervetuloa Via Dolorosa. Tuskien taivo. Via Dolorosa, vitun tolppu. Ja sit kun tää on vielä Mario 3, niin mä vois pinchaan. I shall remember this. This is the day you... This is the... Osu siihen. Yes. Se oli... Just ja just. Niin. Mitä vittua? Yksi vielä. One more. Then it's my turn to fail. Jep. Wahoo! Kyllä ne checkpointit on vaan niin vitun välissä tähän. On. Tässäkin vois vinkki vitosena olla pari checkpointtia. Niin. Mä veikkaan, että Laupi ja Stolppa käytti viimeiset 3 viikkoa, että se sai edes tänne hyväksyttyä, että tää meni läpi sieltä. Ja se, kun tää pitää päästä kato ite läpi. Niin, kun ei voi julkaista läpäisemättömiä kenttiä. Niin. Vittu mä kokeilin. Pystyykö tonkin tappaa? No kun sitä mä halusin kokeilla. Vittu missä se aika? You missed your window! You missed your window! Snake! Dilli-dilli! Hoi! Noi! Kamehame! Mitä? Mikä vittu kam... Vittu jos... Se olisi ollut kylmä, jos toi olisi noussut toi etanatolla. Tai toi. Kun sä teet kenttiä, jos sä lyöt tonä... Pitun sienen! Tolle. Kasvaa isoksi. Jep! No mä joudun ottaa hiti tässä joka tapauksessa. Fuck this shit! Miks mä en vaan vittu jatka juoksemista? Vittu mä olen hölmö! Numero 5. Okei. Niin se on toi rappusista päivän. Wow! Se meni vittu putkeen. No niin, nyt ne tuli eri aikaa. Jep. Mä en tiedä, onko se sitten hyvä juttu. Ota sinne vasemmalle. Joo, mä ajattelin, että mä otan sinne vasemmalle. Millä vitun mä saan laitettu päähän? Pitää heittää syyllä. Typerä tolppa. Viides. Joo. Mut kummasta puolesta? Kummasta suunnasta viides? Mitä vittua? What? Niin kummasta suunnasta viides, kato. Tästä suunnasta viides. Tää ai on... niin, nyt näkyy kolikko siltä. Niin. Smart man! En nyt sanois. Vai kenestä sä puhuit, musta vai? Susta. Ei mä mistään tolpasta puhu, äläpäs nyt kuule. Musta löytyy sieni, tähti. Oh, nice. Mä ei panikoin. Ei nyt sentään ruvetaan imartelemaan, hei. Mä panikoin. Vittu mä en tiedä yhtään mitä tuolla. Wrong way. Onko? Tää on kuitenkin trolli. Follow the buzzard. Vase ala. There's a tube. Oi! Puto, mene! Mä vittu! Oh, fuck! Well, shit! Oi vittu, kaisoblokki, saata! Tolppa, sä olet mulkku. Hänen toi, se oli muuten mun viimeinen. Se oli viimeinen. Nähdään, mistä mä pääsen takas. Toi oli erittäin paskamainen temppu. And that was a dick move! Niinku ihan puhtaasti dick move. Me käytetään vielä tää jakso tähän kenttään. Sen jälkeen meidän pitää pelaa joku muu kenttää. No niin, se on siellä. Hyvä. Niin nyt sä voisit sen hoitaa pois. No se ei mennyt varmaan ihan niinku piti. Ei menny ihan niinku Strömsäs. Mutta sinne päin, perkele! Come on! Sinne nyt. Tapan niitä spikei. Mitä vittu on? No. Ennen lakitu jo. Ei, lakitu on se vittu lentävä. Lentävä hörhö. No niin, lakitu munia. Okei. Okay. Vai mitä onkaan? No niistä tulee noita pikkipaskoja just. You know. En mä tiedä. Tässä taputat. Taputin, että meni erittäin sulavasti. Se meni just niinku piti.
tuo? Tuo oli muuten aika paska. Tää oli iso tuohon väliin. Niin. The fuck? Niin se varmaan on. Anna se mennä vapois. Niin annankin. Number 5, ja se on se oikea puolta. Oikealta puolelta löytyy B. Vittu, kun trigger on sun vahingossa. No ei sillä eipä sillä ole mitään väliä. Se tulee tästä läpi. Ai tulee. Okei. Okay. Tää vois... Nyt varovasti. Muijenksi lentos. Purro samarosa. Mene, mene, mene. Ota se. No! Vittu! Oh my god. What? Me palataan kerran vaan kahdessa. Ei kun tätä mappia, niin otetaan 3 kuolemaa. Tää yksi on siis tätä. 3 kuolemaa. Vielä. Siis yhteensä. Yhteensä. Okei. Okay. Sulla on yksi. Okei. Okay. Tolppa, jos me päästä tätä läpi... Me pelataan tätä jossain vaiheessa uudestaan. Ei, kun me pelataan tätä enää ikinä. Ei vittu. Ei, kun me ei pelata tätä enää ikinä. We'll never play this again. Perseen suti. Voi olla, että jossain striimissä joskus sit pelaaneet kenttiin, mitä ei päästy läpi, niin... Kun tääkin just tämmönen trial and error vittu, mitä pitemmällä sä pääset, niin uudestaan, kunnes opitaan kaikki floot ja paskat ja kusetukset ja jekut ja haista vittu meiningit. Jekku. Laupias tolppa nyt sikinä on keksinytkään tänne näin, että... Se on keksinyt, mutta mitä siis riittääks? Riittää. Luottoa löytyy, kyllä riittää. Ai sinne päätettä tässä. Okay. No mihin muualle? En kuule tiedä. Mä en tiedä, pystyt sä tappaa tolla. Itseasiassa kokeile. Pysä. Nyt otat sen ja kokeile, että saat sä tapettua sen. Sillä, että sä kävelet päin. Mä ajattelin, että ihan kävelet päin sitä. No, se ei ollut tappaa itse sinne. Se oli 3. Aivan. Se oli 3. Se oli siellä. Aivan. Jos sä et vittu räpläis sitä puhelin, kun me nauhoitetaan. Ei, mä ootan, mä... Joo. Ei, kun tää on niin paljon... Siivu hara. 52 minuuttia aikaa. Lemppa tulee ja kiskasee. Tää on niin paljon mielenkiintoisempaa selata tätä puhelinta, kun katsoo, kun me pelataan. Siis katso sun pelaamista. Fuck you. Vielä noa, fuck no. Heitetään sitä tohon ja... Keräsit sä sen kolikon tolla? Joo, sä pystyt keräilemään noin. Siis sä heitit sen ja sen keräs. Okei. Okay. Joo. Whatever. Kylmä aara. Eli tää ei pitäis vaikuttaa mitään. Joo. Okei, okay, hyvä. Mä pelkäsin aikaisemmin, että mä menetän tuo vitu kilven, jos mä... Shit. Mariolla kello semmonen. Get the fuck out of here. Mariolla kello semmonen niinku vittu. Nyt. Uncle Sam says hi. Nyt mä tein virheen. Toi oli muuten aika saatanan lähellä. Ehkä hieman. Mä otan osumman, vittu mulle kiinnosti. I do not care. I don't care, bitches. Se meni potkeen. Joo, isona se ei mahdu tuohon väliin. Mm-hmm. Kyllä mä vittu rakastan näitä vittu expert-kenttiä. Tää ei itseasiassa taidaisi olla... Eiks tää ollu joku 0% vittu läpäisy? 8 vai 10. Ei tää ees ollu niin korkea. 0.8. Ai se oli 0.8? Joo. No yllä. En yhtään oo yllättynyt, kyllä. Sit tolppasi. Tää on niin helppo, miten te ette päässyt tuota läpi? Mulle just helppo. Pom, pom, pom. Sille petee. Mitä sä teet? Mun piti heittää se tonne vasemmalle, mut kun se lensi oikeelle. En mä osaa. I do not know. Apparently you can't. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with... Ai vitsi! You again. Tuli mieleen tosta, että olis Hitmanikin pelaamatta. Uusi. Episodipohjainen. Kai se on vittu pelaamatta, kun se vittu peli ei julkaistu vielä edes kokonaisena. Krusty the Clownkin on sitä mieltä.
Fuck Square Enix. Joo. Krasti te vitu lähe. Jos nyt koettaisit olla kuolematta. Kunhan et kuole, niin ei oo millään väliä. Haistapa, kuule. Mursu paska. Tadaa! MRG-vi. Maan. Toi on kyllä hyvä vinkki. Täytyy propsit nostaa kyllä siitä, että toi vitonen on aika hyvä vinkki. Oh. Oikeesti, se on tosi hyvin tehty, mutta toi hymi on liikaa. Toi hymi on vitusti liikaa. Well, mä mokasin. No, juokset vaan niin vitusti. Niin. Se oli siinä. Lauppias, vedä. Ensi kerran checkpointit tonne väliin.